Tervehdys. Nyt olisi pidot pirun pöydällä. Katsotaan, mitä se tarkoittaa. Käännetään kameraa toiseen suuntaan. No niin, siinä olisi pirun pöytä, mutta katsotaan sen sitten tuolla, kun tänne on laitettu tällainen brosyyri. Siinä lukee, että uhrikivi eli pirun pöytä. Kolmanta nimetään kuppikivi. 2 metriä kanttiin sen jäävauhtiaralla ja tiedetään olleen käytössä kainuulaisen suvun uhrimenojen pitopaikkana. Joo. Jos oikein nätisti pyydätte, niin käydään katsomassa. Mie tiedän ainakin 30 kuppikiveä ihan meidän läheltä. Täällä on toinenkin tämmönen brösyyri. Tää on vähän vanhempaa kalimperia vissiinkin. Kivessä on pirun kantapia jälkiä. Katsotaan. Tässä lukko, että lienee ollut paikallisen talon uhripöytä tai uhripaikka. Ja sitten museovirastokin on tiennyt tämän olevan uhrikivi. Ja ajoittanutkin se jopa rautakaudelle. Mutta siinä on itse kivi. Joo. Tästä suunnasta taitaa kupit näkyä parhaiten. Eli pirun pöytä. Siinä se on piru kantapia tää hakannut ja varpaillaan kynsinyt, että on syntynyt tuommoisia kuoppia. Kyllähän se jokseenkin selvä on, että nuo kuopat on niinku ihmiskäden tekemiä. Ei ne itsestään tuohon paksun kiven ole syntynyt, mutta mikä tämän kiven tarkoitus on, niin se on sitten toinen juttu. Eräs väittämä on se, että ne olisi uhrilahjoja. Toinen väittämä on se, että noista kupeista on kerätty sadevettä, jolla on parantava vaikutus. Kolmas veikkaus on ollut se, että nämä on tavallaan rajamerkkejä talojen ja tonttien välillä. Et tietää, että mitkä on kenenkin maita, kenellä on nautintaoikeus. Ja sitten yksi vaihtoehto, uusin vaihtoehto on se, että nämä on karttoja. Eli sen takia nämä on niin hujanhajaan täällä kivessä nämä kuopat, kun nämä edustaa niin kuin talojen paikkoja kartalla. Ja suunnilleen välimatkoja, että kuinka pitkä matka on mistäkin talosta mihinkin taloihin. Mikä kuuluu mihinkin heimoon tai klaaniin niin sanotusti ennen kuin on ollut nykyisiä kyliä ja kuntia olemassakaan. Mutta tämä on nimeltään pirun pöytä. Tuolla taulussa näytti lukevan, että yksi suurimpia ja hienoimpia. Tämä on kyllä aika mitätön verrattuna muutamaan, minkä miettii. Mutta pirun pöytänähän tämä on niin kuin jännä, kun tämä on en tiedä, onko tämä aina ollut näin kantikas vai onko tästä vähän lohkottu samalla paloja pois. Ei tullut katsottua, onhan on varmaan joku laskenut, kuinka monta noita kuppeja tässä on. Kuppeja on tietysti vastavalloinen, ne ei näy. Tässä suunnassa ne näkyy parhaiten. Tuo kupin kokohan on tuommoista 5 senttiä yvauttiaralla. Sitten näkee paremmin, jos laittaa käden vaikka tuo vierelle. On sitä vähän aikaa saanut hiertää tuohon. Graniitti, että siihen on saanut tuommoisen pyöreän kupin kaivettu. Mutta niin kuin näkyy, niin ne ei ole millään tavalla linjassa eikä ne ole suorassa. Ne on siellä suunnilleen hujaa hajaan tuossa kiven pinnassa. Ja sillä saattaa olla joku sellainen merkitys, mitä ei nykypäivänä vielä kukaan ymmärrä. Ja nämä on voinut olla käytössä rautakaudella ja myöhemminkin ja vielä nykypäivinäkin uhrimenoissa. Mutta kuka ne on sitten nuo kupit hiertänyt ja millä kohtaa? Että ne on sitten kuitenkin kivikautisia. Ei voi kukaan ihan varmaksi sanoa. Että nämähän voi olla, että nämä on uusi jo käytetty monen kertaan nämä kivet. Mutta tällainen oli pirun pöytä.
tähän samaan videoon ympätään vielä tuosta tuo Lönnrytin petäjä, joka on muutaman 100 metriä, kun lähdetään takaisinpäin. Palataan petäjällä. No niin. Siellä olisi vähän myllyn kivejä. Tässä olisi tämmöinen mahdoton petäjä. Mutta katsotaan petäjää vähän kauemmin. Katsotaan ensin tuosta tuommoinen kyltti, joka on tässä petäjän juurella. Eli Lönnryt kävi ensimmäisellä runonkeruun matkalla Juhana Kainulaisen tapaamassa. Juhana Kainulaisen tapaamassa. On vähän jo aika raapassut tuota petäjää. Mutta siis mahdoton petäjähän täällä on pihassa. Mutta siitä ei oikein ota tolokkua muuten kuin menemällä tuonne eteenpäin. Tuossakin on pantu tuommoinen huiliskelukivi. Eli tässä pihapiirissä on tämmöinen Juhantupa niminen ravinteliruokala, kesälounasravintola. Eli siinä olisi niinku Lönnrytin petäjä. Tällainen. Tällä alueella on toinenkin vastaava paikka. Voidaan käydä vilkaisemassa vielä sekin. No niin, runonlaulajan kivi. Eli ollaan äskeistä paikasta hypätty semmoinen 50 kilometriä eteenpäin. Lukisikohan siinä viimeinen runonlaulaja Antti Toivanen 1831-1903 Kalevalan riemuvuonna 1935. Ja sit siinä lukee jotakin muutakin, mutta se on nyt kyllä voisi sanoa jo melkoisen mahdoton saa selvää muuta kuin ensimmäisestä rivistä, kun loppu kasvaa sammalta. Mutta siihen on Antille pantu semmoinen muistokivi. Tämä paikka on tosiaan ihan täysin valtatien varressa. Sen enempää ei ole opastetta. Olisi ihan mukava, kun tähän olisi laitettu semmoinen vähän modernimpi opaste, että kuka oli ja mitä teki. Siinä oli tämänkertainen video. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, niin painele peukun kuvaa. Se on jossain kai tuolla päin. Ja jos olet uusi tällä kanavalla, niin pistä ihmeessä kanavaa tilaukseen. Se tilausnappi on jossakin tuolla päin. Sitten kun olet kertaalleen tilannut kanavan, niin sitten siellä on vielä semmoinen, tulee semmoinen kellonmerkki, josta saat tilattua. Sitten jos ja kun tulee uusia videoita, niin se antaa muistutuksen, että muista tulla katselemaankin niitä videoita. Mutta tältä erää päätän lähetyksen tähän seuraavaan kertaan. Moro!